hyvää huomenta. Me ollaan salille, sen jälkeen töihin. Kiva päivä. Tänään ohjelmassa rinta plus olkapäät, pääliikkeenä penkkiä, tangossa 57,5 kiloa ja 3 sarjaa. Ja tässä kävi sillä lailla, että me kerkesin tehdä 2 kertaa 5 ja ihmettelin, että kylläpä tämä on kevyt. Kunnes sitten huomasin, että pitikin tehdä kaseja. Lopulta tein sitten oikein hyvän kasin. Ja siihenkin olin tyytyväinen, koska alla oli 2 vitosta. Penkin jälkeen sitten vipunostot maaten käsipainoilla 3 kertaa 10 toiston sarja. Ja tämä meni myös aika mukavasti, koska 12 kilon käsipainoilla meni sarjat läpi. Ja tekniikkakin pysyi ihan kiitettävän hyvin hallussa, niin tämä oli oikein hyvä. Ja seuraavana liikkeenä dipit. Ja tähän olin hirveän tyytyväinen, koska muistaakseni ensimmäistä kertaa sain tehtyä kasin. Ja se tuntui tosi hyvältä. Ja reinin viimeinen osio oli vipunostot sivuille käsipainoilla ja jalkojen nostot roikkuen. Ja molempia tehdään 3 kertaa 10 ja nämä tehdään siis supersarjana. Ja näissä jalkojen nostoissa olisi voinut kyllä valita vähän paremman kuvakulman, mutta hyvä reeni. Onpa täällä lämmin. Oli ihana käydä reenaamassa, vaikka ei nämä aikaisen aamun reenit ole ihan lemppareita. Kyllä sitä ehkä mieluummin nukkua sen tunnin pitempään, mutta tällä hetkellä Aki on lasten kanssa kotona päivät ja meikä on töissä. Ja minä ajattelen, että jos mä ensin 8–4 töissä ja sitten sen jälkeen lähden vielä salille, niin se ei ole semmonen, mitä mä tekisin niin hyvällä omalla tunnolla. Eri asia silloin, kun ollaan tavallisessa arjessa ja ollaan lasten kanssa yhtä paljon suunnilleen. Tää ei ole semmonen niin lastenhoitoasia, mutta jotenkin kuitenkin semmonen, että nyt toimistolle. Mulla on jotenkin aivan överi laittautunut oloa, koska me en normaalisti arjessa käytä ollenkaan ihomeikkiä. No nyt käytin, koska mulla on tulossa viikonloppuna juhlat ja me ostin vasta uuden meikkivoiteen, joka on eri mitä mä oon aikaisemmin käyttänyt, niin teki mieli testata, että miltä tää tuntuu iholla. Mulla on jotenkin kauhean herkkä iho silleen, että kun on tottunut olemaan ilman ihomeikkiä, niin sitten pienikin määrä tuntuu semmoiselta innoittavalta. Mutta joo. Näyttää ja tuntuu aika kivalta. Niin, työpäivä pulkassa. Minä lähden käymään Arctic 247, koska kävi arpaonni. Heillä oli tuossa joku aika sitten somessa haaste, jossa piti lankuttaa mahdollisimman pitkään. Ja minä lankutin. Ja voitin arvonnassa kuukauden ilmaisen jäsenyyden. Niin nyt minä käyn sen lunastamassa. Kävi hakemassa minun isää meille kylään tuossa töiden jälkeen ja lasten kanssa käytiin viemässä hänet takaisin kotiin. Ja esikoinen nukahti autoon. Hän ei ole siis pitkään aikaan nukkunut päikkäreitä, niin jännityksellä ootan, miten meidän ilta menee. Hän siis nukkuu niin sikeästi, että me nostin hänet olohuoneen sohvalle nukkumaan, niin ei herännyt ollenkaan. Mitähän tämmöisessä tilanteessa kuuluu tehdä? Totta me lähden kohta se herättää. Kotona näyttää kyllä justiin siltä, että täällä on ollut hyvät leikit pitkin päivää. No okei, kaos voisi kyllä olla pahempikin, mutta aletaanpa siivoamaan, niin on kivempi alkaa sitten iltapalalle. Siinä esikoisen nukahtamisessa hän kävi sillä lailla, että me en saanut sitä hereille. Ja se nukkui sohvalla melkein tunnin.
Sen jälkeen hän heräsi kesken unien. Oi ei. Heräsi kesken unien ja huusi toisen tunnin, kun oli niin väsynyt ja kiukkunen. Katsotaan, miten menee tämän iltahommelin kanssa ja milloin päässään nukkumaan. Tässähän kävi siis sillä tavalla, että esikoinen nukahti noin tunnin myöhemmin kuin normaalisti, eli 10 aikoihin. Ja no, siitä selvittiin. Tämmönen päivä tänään. Kiitos!